Noniin. Kiitos. Sä oot ollut kyllä korvaamaton sen jälkeen, kun mä pistin välit poikki äitiin. Ja mä pidän huolta, että se ei satuta sua aina ikinä. No munhan pitäisi sulle noin sanoa. Sutta se yritti hukuttaa. Mutta ei onnistunut. Jätkät nahras mut Jorpakosta. Ja nyt kaikki on ihan hyvin. Mutsiskin pääsi hoitoon ja... Toivottavasti saa nyt apua. Se oli ihan sekaisin. Oot sä miettinyt, mitä sä haluaisit nyt sitten tehdä seuraavaksi? No unohtaa menneet ja keskittyä tulevaisuuteen. Olisi tietysti vähän helpompaa, jos mulla olisi jotain tekemistä. Etkö sä vois jatkaa niitä restonomiopintoja? No mä soitin sinne. Mä kuulemma ollut liian kauan poissa ilmoittamatta yhtään mitään. Eli en voi mennä sinne. Eli mä oon taas tyhjän päällä. Äläpäs kuule sano, mulla saattaisi olla tiedossa sulle yksi juttu. Ole hyvä. Kiitos. Yksi kokis. No, ole hyvä. Moi, onks Jiri töissä? Niin kuin näet, mä oon täällä yksin. Eli hektistä menoa on vai? No, apu kieltämättä ei olisi pahitteeksi. Varsinkin nyt, kun Larika ei enää maisemissa. Sä oot ravintolapäällikkö. Palkkaa Marianna duuni. Se on näppärä mimmi ja osaa nämä kahvilahommat jo ennestään. Niin siis mä oon ollut täällä ennenkin tuuraamassa. Ai jaa. Mutta se on loistavaa. Ja siis tuntisit jo talon tavat ja ei mennä aikaa perehdyttämiseen. No, milloin Marianna voi aloittaa? Jiri päättää uusista työntekijöistä. Mutta ensin kysy siltä. Okei. Mä sanoin, että on hyvä idea. Mä en olisi yhtään uskaltanut toivoa, että mä olisin saanut Moosesta työpaikan. No onneksi mä sit uskalsin. Sä oot ihana, kun sä autat mua. Mä kyllä vähän jännittää, että miten Jiri suhtautuu siihen mun palkkaamiseen. Sen jälkeen, mitä mä tein Heidille. Oli mullakin Jirin kanssa kovaa vääntöä aikaisemmin, mutta nythän meidän välit on ihan ok. Tuolla se menee. Jiri! Moi! Olisiko sulla hetki aikaa? Joo, toki. Moi. Sellaista vaan, että ei se olisi kahvilassa duunia Mariannalla. Se on toipunut tosi hyvin ja osaa ne kahvilahommat jo ennestään. Sori, mutta mä en tarvii Mooseen uusia työntekijöitä. Mä sain kyllä eilen ihan eri käsityksen. Eeva painoi duunia siellä yksin ja säntäili edestakaisin salissa. Se on joskus sellaista. Ootko ihan varma, että tarvii apua? Jos sulla on kiire, niin Eeva voi hoitaa sen mun sopimuksia ja kaikki ne käytännön asiat. Niin. Siinä diilissä voittais kaikki. No mä mietin. Mut nyt mun pitää oikeesti mennä. Moi. Moi! Sähän oot yhtä hymyä. Joo, me törmättiin Sergein kanssa Jiriin. Se vähän lupaili, että mä voisin ehkä saada Moosesta duunipaikan. Mahtavaa. On se ehkä päivän paras uutinen. Tarvitaankin lisää jengiä. Onneksi olkoon. Hei, heti kun Jiri saa kirjoitettu sulle työsopparin, niin pitäisi olla työvuorolista. Mä malta odottaa. Vaikka mä kyllä vähän jännittää, että mitä ihmiset ajattelee, kun ne näkee mut siellä. Älä sellaisia murehdi. Kyllä kaikki pian jo huomaa, että sä oot muuttunut. Mäkin sain Moosesta uuden alun. Mä oon tosi onnellinen, jos mä voin tarjota sulle saman. Ootte ihania. Kiitos. Moi. Moi. Oliks rankka vuoro? Arvaa vaan. Moi. No mitäs sä täällä? Mä tavallaan omistan tätä paikkaa. Niin joo, niin se taisi ollakin. Mun piti hoitaa pari paperijuttua, mutta mä lähden tästä Amandaa häiritsemästä sua. Hei, oota. Hoidetaan ensin sen uuden työntekijän soppari. Niin sit mä pääsen tekemään niitä työvuorolistoja. Miten sä nyt selität? Onko sä unohtanut, että sä rupesit palkata Marianna tänne töihin? Mikä juttu tää nyt on? Niin, te olitte alustavasti sopinut asiasta. Ja apu on todellakin tarpeen. Just. Sä voit olla ihan varma, että mä en pakkaa sitä hullua tänne koskaan.
Tossa toi. Sori, että sä joudut odottamaan. Ei mitään, kiitos. Hei, mulla ei vaihtorahaa tässä. Niin, me vaan pöytään, niin mä tuon sulle kohta. Moikka. Voitais ottaa jotkut kahvit ja ihanat leivokset. Voin tarjota. Ei kun totta kai mä tarjoan. Nyt juhlitaan sun tulevaa työpaikkaa. Hei, mä voin kyllä aloittaa täällä heti, jos sulla on kauhean tilanne päällä. Mä juttelin Jirin kanssa. Sun palkkaaminen ei onnistukaan. No joo. Miksei? Siinä oli jotain esteitä. No ei vai mitään. Anteeksi. Mä oon tosi pahoillani, jos mä annan ymmärtää, että tää duuni on jotenkin varmaa. No eihän tää nyt sun syy oo. Kyllä sä löydät jonkun toisen työn. Ei olisi vaan pitänyt toivoa liikoja tämän paikan suhteen. Tänne ei vaan just nyt tarvita ketään töihin. Ai ei tarvita. No ihmiset joutuu kohta itse keittää kahvinsa, kun ei ole niin kiire. Kyllä sä itekin tiedät, minkä takia Iiri ei palkannut mua. En mäkään palkkaisi sellaista tyyppiä, joka on tehnyt samoja asioita. Kyllä ihmiset vielä näkee, että sä oot muuttunut. Mitäs seuraavaksi? Mentäisikö vaikka päiväleffaan? No eikö sun pitänyt mennä töihin? Ei ne mun työt mihinkään karkaa. No mutta ei sun tarvitse höysätä mua. Ei tarttekaan. Mä haluun. No mä menen kotiin ja nukun päikkärit, se piristää mun eniten. Nähdään myöhemmin. Kiitti kahvista. Jätetään rakkinetta vaivaa. Alkaa taas temppuilemaan. Nyt tässä olisi muutakin puuhaa. Oot sä yksin vuorossa? No kuka muukaan? Jiri on antanut palkata Marjannaa. Täällä on kyllä ihan liikaa hommaa yhdelle. No ei sitä tajua. Mä keskittyy Amandaan ja jättää kaiken mun harteille. Just. Ja nyt olisi muutenkin vähän hyväksikäytetty olo. Sä näytät, että sä kaipaisit halausta. Mä kaipaan taukoa. Teet Jirille selväksi, että tommonen peli ei vetele. Tuoks se mun asianajajaksi? Todellakin. Vaikka kyllähän sä nyt sen urpon saat itekin kuriin. Hei, jätä vaan siihen. Ei sun tarvii. Ei haittaa. Mä hoidan. Hyvä. Vastaa nyt. Nyt olisi vähän huono hetki. Ai huono hetki. Voi anteeksi, että häiritsee. Kuule herran kahvilla täällä on ihan katastrofin partaalla. Täällä on pöydässä täynnä asiakkaita. En mä ehdi hoitaa kaikkea. Ja silti sulla on aikaa soittaa mulle. Mä en jaksa tätä härdeliä joka ikinen päivä. Joo, no mä en nyt pysty puhumaan tästä. No mitäköhän mun pitäisi sitten tehdä? Sähän olet ravintolapäällikkö. Kai sä nyt jotenkin selviät tästä tilanteesta. Selvä. Hito Viitamäki. Mitä se ensin lupaa ja sitten peruu? No ei tästä nyt Iriä pidä syyttää. Paskat me siitä kansikuvapojasta. Hankitaan sulle jotain muita töitä. Tuut vaikka Amadeukseen mulle henkilökohtaiseksi PT:ksi. Ai niin kuin personal traineriksi. No just siksi. No ehkä mä oon nostanut sun syköttä ihan tarpeeksi muilla keinoilla. Jospä mä en meniskään Broidin kanssa saunoon. Vietetään kiva ilta yhdessä. No ei teillä on nyt niin paha kriisi siellä meneillään, että... Niin. Pitäis täällä juhlia, että Nikkinen sai vihdoinkin ansionsa mukaan. No on kauheet, että tollaista tapahtuu täällä. Sen jätkä saavutuksilla niin ei mitenkään ihmeellistä. Mitä sä voit ajatella tolleen? Mieti, miltä sun äidistäs tuntuu. Vaikka vihaatkin Akia. Enemmän mietin, mitä susta tuntuu. Kun mä en halus nähdä sua noin surullisena. No en minäkään. Mutta parempi totutella ajatuksia, ettei normaalia elämää pääse tosta noin vaan. Ihmiset pitää mua hulluna psykopaattina. No, älä nyt hulluja puhu. Samahan se oli mullakin, kun mä pääsin vankilasta. Tuntuu, että koko ajan leima otsassa. Ja kato mua nyt. Tällainen hillitön menestyjä. Ja kaiken lisäksi vielä törkeän komeakin. Kaikki järjestyy. Uskotaan se sen. Uskon.
Moi. Moi. Sori, että mä voin palkata sua. No mä ymmärrän kyllä, miksei Jiri halunnut mua Mooseen. Itse asiassa. Ei sillä ole mitään väliä, mitä se haluaa. Aha. Jos sua vähän kiinnostaa, niin paikkaa sun. Mitkäs kättelyt täällä on menossa? No mä sain kuule sittenkin Moosesta duunipaikan. Onneksi olkoon. Kiitos Eevan. Mä lupaan olla maailman paras työntekijä. Moikka. Moi. Sä sit näytit Jirille kaapin paikan. Tavallaan. Se ei vaan vielä tiedä sitä. Moi. Missä sä oikein viivyt? Piti puhua siitä työjutusta. Mähän sanoin, että tässä on tilanne nyt vähän päällä. Missä sä oot? Sairaalassa. Mitä? Onko sä ihan kunnossa? Joo, mä. Mut Aki on ammuttu. Tässä olisi tää italialainen, jonka mä lupasin tuoda meidän seuraksi. Mä kuulin vähän huonoja uutisia. Ai nyt kun Jiri sit kieltäytyy palkkaamasta Mariannaa. Ei tää liity mitenkään siihen. Mihin sitten? Aki on ammuttu. Älä vaan sano, että sä tulit tänne puhua duuniasioista. Mä tulin tänne Monikan tueksi. Anteeksi, että mä vaivaan sua sun oman kahvilan asioilla. Älä viitti. Mä yritän vaan hoitaa mun työni. Joo, ja mä yritän tässä keskittyä vähän tärkeimpiin asioihin. Sä varmaan ymmärrät, että mua ei nyt kiinnosta puhumista ja työasioista. Niin kuin Aki on sulle niin kauhean läheinen. Ei. Mutta on kova paikka Alissalle. No, eikö sillä nyt ketään muuta pyytää tueksi? Ei näytä olevan. No, oli mitä oli. Moosen asiat on nyt hoidossa. Palkkaisin Mariannan. Enkö mä tehnyt selväksi, mitä mieltä mä siitä oon? Joo, mutta sä teet myös selväksi, että mä oon Moosen ravintolapäällikkö. Ja mä oon vastuussa siitä, että hommat on hoidossa. Mä en nyt ala riitellä sun kanssa. Mutta tästä puhutaan vielä. Moi. Sä oot käynyt kampaajalla. Joo. Mä kaipasin vähän piristystä sen Jirin eilisen tylytyksen jälkeen. Miten sä voit? Mä odottelen puhelua Alissalta, että mikä on tilanne. Tuo on ihan kamala juttu. Vaikka nyt Aki ei ehkä mun mikään suosikki-ihminen olekaan. No ei ole hyvä. Kiitti. Mitäs tää sun uusi työntekijä on oikein pärjännyt? No, menettelee. Toivotaan, että Jirikin ajattelee pian samalla tavalla. Hei, älä siitä murehdi. Jos alkaa jotain kiukuttelemaan, me kiukuttelee sille takaisin. Mä oon erinomainen kiukuttelija. Hei, pärjät sä hetken yksinään, jos mä käyn tukussa? Totta kai pärjään. Meet vaikka heti. Ei, mun pitää ensin vähän siivota ja järjestellä toi kylmiä. No mä kuule hoidin sen ennen avaamista. Oikeesti? No hyvä. Sitten mun ei enää tarvitse kuin pilkkoa vihannekset valmiiksi. Hoidettu. Sä oot ehkä tehokkain työntekijä, mitä mulla on ikinä ollut. No, yritän nyt vaan tehdä parhaani. Mut nyt sä lähdet sinne tukkuun, etkä pidä mitään kiirettä. Sä oot ansainnut vähän rennoman päivän. Ei mitään muttia. Hei, mulla on vapaa päivä. Mä tuon sun mukaan ja varmistan, että sä et stressaa turhaan. Okei. Eeva lupasi mulle muuten heti lisää vuoroja. Katsotaan, kerkeenkö enää olla sun kanssa, kun luon tätä uraani. Se voi olla. No, anteeksi. Mä vaan selitän jostain duunijutuista, kun sulla on vähän tärkeämpiäkin asioita mielessä. Ei, kun anna palaa vaan. Ei se Mutsin tilanne siitä parane, jos mä synkistelen. Ja sitä paitsi kyllähän mä nyt tiesin, että sä pärjäät siellä duunissa. Mun täytyy nyt vaan luottaa siihen, että äitis pärjää missä ikinä onkaan. Ja vaikka mä en tunne Helenaa hirveän hyvin, niin se vaikuttaa sellaiselta selviytyjätyypiltä. Niin, no eihän sillä mennyt sormi suuhun Siperiassakaan, että... Niin, eli se pärjää ihan missä tahansa. Totta. Kiitti.
Taidat olla mulle sellainen järjen ääni. No en olekaan kuullut hetken aikaa. Eihän sullakaan ollut helppoa sen oman mutsis kanssa. Niin, mutta se on ihan eri juttu. Mä pärjään vallan mainiosti ilman äitiä. Eiköhän tää meidänkin elämä ala tästä pikkuhiljaa rauhoittua. No sä oot varmaan ihan oikeassa.